Terveisiä täältä Tampereelta. Tammerkoski tuossa kuohuu takana ja minä muistin juuri, että hyvänen aika. Sehän on ensi torstaina 23.7. Lankosken sillalla yhteislaulutapahtuma jälleen kerran. Meillä on muusikkoina tänä vuonna, niin kuin viime vuonnakin, Juha Leivo ja Valtteri Haavisto. Ja sitten uutena vahvistuksena harmonikkataiteilija Henna Leppänen. Minä, Jouko Enkelnotko, laulatan ja laulan siinä pari sooloa sivussa. Tilaisuuteen voi tulla jo sinne nurmikolle istumaan piknikkorien kanssa ja eväiden kanssa kello 18 alkaen. Siis torstaina 23.7. Lankosken sillalla yhteislaulutapahtuma. Tervetuloa laulamaan ja viihtymään. Ai niin, se jäi sanomatta. Jos sinulla on laulutoive kappaleista, jonka haluaisit, että laulamme yhdessä, niin kirjaappa se tähän alas. Maanantai-iltaan mennessä, niin katsotaan mitä voimme tehdä asialle. Nähdään Lankosken sillalla. Moi!